Moro! Tuli tämmönen pikkunen ongelma. Mä voin katkaisee tämmöstä alumiiniahtoputkea. Mutta tämä vaan tahto luistaa pois paikaltaan, kun se oli tän näköinen. Eikä tässä ei ole sitä prässäystä enää sitten ollenkaan, kun lähti ne päät pois. Niin no, mä tein tämmösen työkalu. Nopeasti väänsin tämmösen. Tämmösen työkalun millä mä saan tehtyä nuo prässäykset tähän itse. Elikkä tällä vaan otetaan kiinni täältä ja puristetaan. Niin se tekee tommosen ulokkeen tohon. Tää on kohtuu yksinkertainen. Löysin netissä tämmösen vinkin, niin ajattelin nyt näyttää muillekin, että sen saa näin tehtyä. Toki sitä jää vähän tommosen epämääräisen näköinen, mutta nuo täkkäystä suoristaa sitten. Mutta jos tää nyt sitten pysyis paikallaan. Mutta juu, eipä tässä muuta. Jatketaan remmiahtimen asentelua. Kyllä onkin likaiset käet.